Charlie Kirkki ammuttiin. Charlie Kirkki ammuttiin. Charlie Kirkki ammuttiin. Charlie Jerky Amstree. Who's gonna smoke some weed tonight? Kirkki ammuttiin. Ammuttiin. Mikäs toi on? Hänen ajatustensa. On Jeesus Kristus, on Jeesus Kristus, Ainoa oikein on valkoinen ylivalta. Tajutteks te? Charlie Kirkki ammuttiin. Hänen ajatustensa taukko. Mut siinä nojatuolissa koko illan sitä uutista seurattuani Charlie Kirkki ammuttiin. Kirkki ammuttiin. Sinä yönä. Vanha antiteisti. Ootko ajatellut työpaikkaa hankkia? Sami. Ja sillä hetkellä, kun Sami kuoli, niin mä tunsin. Kylpyhamme. Ja toi Kalju ulkopuolella. Mulle oltiin annettu ihmistä isompi kivi. Mä en ollut ikinä pystynyt ennen vetämään sitä Permamussia takarista. kuka tää on, joka tekee mulle näitä asioita. Ismo laitella.